Put. Ha. Tänään blogi vieraana Uusitalo Ari. Terve Ari. Terve. Ja Ari on vähän semmoinen mystinen persona minun mielestä. Se tekee vähän niin kuin sivussa, että se ei hirveästi huutele itsestä, mutta on tosi pätevä valmennushommissa ja muissakin lajiin liittyvissä. Ja vielä kaikille äänestä valittajille, että nyt tuo mikki on tuossa ees, että toivottavasti kuuluu. Kuuluu tuo ääni, mutta itse asiaa. Eli me Arin kanssa on tutustuttu, olisiko ollut 94 Helsingissä? Joo, 94-95. Joo. Silloin kun mä koulutusilla reenasin, niin Ari reenasi kans siellä ja reenasi paljon muitakin. Et siellä tutustuttiin ja sun omista kisoista. Mitä kisoja ja milloin viimeksi kisasit? No 2000 kisasin viimeksi, se epäonnistunut vuonna. Ja ehkä nekin jäljet pitää tässä jossakin vaiheessa vielä korjata. Aivan. 99 oli viimeinen semmoinen niin ihan ok vuosi. Silloin oli raskaassa neljäs ja silloin kunto oli kohdalla. Ja 97 alkoi kisaura novisien raskaasarjan voitolla ja siitä sitten SM5 raskaassa on kilpailu aina. Joo. Silloin aina olet tämän muistelin sille, että kunto on aina hyvä. Niin, päätä 2000. Niin, silloin että kun kunto on ollut semmoinen niin hyvä. Se sitten miksi loppu 2000? No, se tuli vähän omia henkilökohtaisia vaikeuksia ja muita. Ja piti hakea vähän vauhtia elämään muualta sitten. Hain sitten opiskeluhommia ja lähdin irrottaudun lajista ihan kokonaan. Ja se nyt ei ihan onnistunut, kun tässä ollaan vieläkin. Se on vähän hankala lähteä tästä irti. Kuinka on reenannut koko ajan? Kyllä mä olin, sitten mä olin mukana koko ajan lajissa kuitenkin. Että niin kuin mä sanoin, että mä oon yrittänyt tietyllä tavalla lajista irrottautua, mutta mua on vaan koko ajan vetty takaisin. että joka vuosi on aina tullut jotakin kyselyjä ja muita. Että homma tekee hyvin, niin kysyntää riitti. Niin, ja sitten se, että mulla on vähän eri asia niin kuin sulla. Ja herra se Jussi istuu tuolla kameran toisella puolella. Ja niin ollaan puhuttu just siitä, että mulla se inspiraatio siihen tekemiseen oli se, että mä en saavuttanut sitä. Että mä en oikein novisien mestaruutta lukuun ottamatta, niin mä en oikein saavuttanut mitään. Ja mun mielestä se ei oikein kohdannut sitä efforttia, mitä mä laitoin siihen kuitenkaan. Ja sitten piti alkaa miettiä niitä asioita, ja, että missä se syy on. Ja siellä tavallaan tulee se tietotaitopohja sitten, että mikä mulla on. Että mikään ei tule helposti. Joo, niin. kyllä. Että miten on pitänyt tehdä asiat. No, aika kauas se jäi itselläkin siitä, mitä oli hakemassa, mutta ei aina mene niin kuin haluaisi. Mutta taas sitten se, että täytyy sanoa, että se mitä sä saavutit, niin sitä ei ole Suomessa kukaan toinen saavuttanut, että siitä puuttuu vain ne tittelit sitten. Niin, tittelit puuttuu, ne on kuitenkin itselle sille tärkeitä. Mulla on kuullut, jos voisin vaikka, mieluummin voisin olla ihan paskassa kunnossa, kun olisin saavuttanut enää. Sanotaan näin päin. Niin, no joo. Mutta sulla on, asut Haaparannassa näkyään. Joo, Ruotti. Miten Ruotti? No, mä lähdin 2002 opiskelemaan Rovaniemelle oikeustieteellisen. Ja sitten vuotta pari myöhemmin niin mä sain töitä Torniosta ovihommista ja sitten samalla muutin Ruottiin ja jäin sinne tielle sitten. Aivan. Sulla on salikin, Eurokymi. Joo, Haaparalla on nyt 2,5 vuotta pyörittänyt semmoista hardcore-salia. Semmoinen Haaparalan temppelikymi oikeastaan. Okay. Ja se on semmoinen kellarisali. Ja siinä se on mennyt aika. Eli kaikille, jotka on menossa nuska ostoa Haaparantaa, niin käykää poikki Arin salilla. Joo. Niin varmasti saattaa hyviä neuvoja. Niin, niin se on 2,5 vuotta pyörin. No, Eurym on itse asiassa joku 11-12 vuotta vanha sali. Mutta mä ostin siitä osakkua 2,5 vuotta sitten. Okei, okay, joo. Siellä ei mitään jumppia, se on ihan sali. Ei, sali, ei, sali. Ei, siis se on ihan sali. Okei. Okay. Eikä se nyt tulekaan mitään jumppia. Niin. Jotakin muutakin sali kenties tulossa. Joo. Kesäkuussa avataan Kemi. Kesäkuun alusta aukeaa Kemi-jym sitten. Eli Kemiin tulee semmoinen tosi hardcore sali. Ja se nyt työllistää tällä hetkellä kaikista enitenkin. Että siitä tulee semmoinen mun niinku, oikeastaan niinku unelmasali, että minkä on päässyt alusta asti rakentamaan.
ja laitteet on varmasti hyviä sitten. Joo, sinne tulee ihan jenkkilääkkeet. Toivottavasti siitä tulee, tai mä teen sitä semmoisen, vähän niin kuin mikä Coltsi oli silloin aikoinaan. Kyllä. Mikä 38 oli. Niinpä. Eli semmoinen, mikä perustuu sille kunnon kehorakennukselle. Joo. Se on muun. Hyvä ilmapiiri ja hyvät laitteet. Niin. Joo. Käypä sitten, kun paljon olet valmentanutkin ja hyvällä menestyksellä, niin kun mä panin blogiin, eli Ilka, takana oliko Ilka voitti raskaan sarja. Joo. Ja Kokkosen Ari on aika pitkäänkin koutsasit jossain vaiheessa ja Jerry Ossia viime kisoihin. Joo, ja se on, Jerry oli huomattavasti parempi sun opastuksessa, tai siis kun nämä autoit sitä, kun se oli silloin edellisessä kisassa. Että jotakin ne tehtiin toisella tavalla, eli tuossa tiettaamisessa hommasta, niin miten nää lähdet suunnittelemaan, kun jos sulle tulee joku kisailija ja se haluaa niinku dieettivalmennusta? No, mun tästä dietistä ja diettaamista on pakko sanoa sen verran, että Jerryn suhteen, Jerryn diettaamiseen mä en liittynyt millään tavalla. Viimeistely. Ainoastaan, mä tein ainoastaan ne viimeistelyt prohaan. Se on niinku tärkeä pointti. Joo. Ja taas sitten diettaamisesta, silloin kun mä itse kilpailin, niin mua valmensi halusin Matti. Joo. Ja Matti opetti tosi hyvät pohjat siihen. Ja mä olin itse aina semmoinen, että mä halusin tietää miksi, ja kysyin, ja kysyin, ja kysyin. Ja Matin kanssa mä tein yhteistyötä 2-3 vuotta. Ja sen jälkeen mä sitten kyselen muilta, ja tavallaan se Matin pohja oli sieltä. Ja aika pitkälle niillä tiedolla pääsee. Ja mä oon tosiaan opetellut koko ajan uutta, että nekin, mitä valmennettavia mulla on ollut 3-4 vuotta sitten, niin joka vuosi ollaan menty johonkin suuntaan. Matin ohjella, eli periaatteessa siellähän on ollut pohjalla aina sellainen korkea hiilihydraattidietti, niin kuin tiedät, mikä on se periaatteessa toimiva systeemi. Ja sen jälkeen, no sulle tuleekin, Juro Asu, Antti tulee tänne blogiin haastateltavaksi. Joo. Antilta mä kyselin aika paljon asioita kanssa silloin 2000-luvun loppupuolella. Ja aina silloin tällä nykyäänkin ollaan satuttu juttelemaan vähän vähemmän nykyään. Mutta mä olin aika yllättynyt siitä, että kun mä tuossa 2005-2006 tietämillä aloin lukemaan noita aseton kirjoja, niin sieltähän löytyi se korkea hiilihydraatti dietin pohja. Ja se olikin loppujen lopuksi aika samanlainen kuin Matin pohja. Mm. Ja nyt sitten kun ollaan tullut tänne 2010, 2012, 2013 luvulla, niin sitten sieltä selvisikin nyt nämä kaikki nämä farahijutut ja kaikki muuta. Mm. Niin jälleen pohjat oli ihan samat, mutta hiilihydraattikäyrät olikin erilaiset. No sitten kun mä muistelen sitä, niin ne hiilihydraattikäyrät oli ihan samanlaiset, mistä Antti puhui jo 2000. Mm, kyllä, kyllä. Farahilla on myös se, että se totuttaa niin hiilareihin noita äijää aika hyvin. Joo, kyllä. Et kyllä sitä hiilaria tarvii. Että ei mitään olla hiilarivietteä. Se ei kyllä ole ikinä toiminut, eikä koskaan hirveästi kokeillut. No ei, ja sitten taas sitten se asia, että tämmöinen ketosi dietaaminen, karppaaminen, niin sillä tavallahan dietattiin 70-luvulla. Mm, kyllä. Ja sen jälkeen se tyrmättiin, ja nyt se tuli taas jostakin niin ihmeestä takaisin. Ja mä oikeastaan naureskelinkin tuossa, olikohan 4-5 vuotta sitten, kun helsinkiläiset kehorakentajat alkoi puhumaan mulle, että nyt on tämmöinen uusi tapa tehdä asioita. Ja mä kuuntelin vähän aikaa sitä juttua ja mietin, että ei tässä ole mitään järkeä. Ja sitten kun ne sanoi, että tämä on niin mahtava tapa dietata, että ei ole nälkä ja kaikkea muuta. Niin. Mä oon aina huolissaan, jos tietillä ei ole nälkä. Niin, silloin jossain vika. Pysähtynyt. Niin, aina vaihdetaan jaston pissi. Niin, joo, kyllä. Joo, noin. Entäpä noista suhteita, niin kuin just puhuttiin hiilarista, ja niin kuin, osaako sanoa suhteita prosentteina? No kaikkihan riippuu urheilijasta, että mitä se kestää, miten se on, kyllä. Mutta se mihin mä oon törmännyt kaikkien urheilijoiden kanssa on yleensä se, että kun mä teen ruokavalio, niin mä otan proteiinit tosi alas, niiden mittakaavoja. Viimeinen on nyt vuorisen Teemu, niin proteiinia lähti tosi paljon pois ja keho alkoi toimia paremmin. Mutta taas sitten mä ajattelin suakin tuossa nyt, kun viime kesänä kun sitä diettasit, niin proteiinimäärät oli aika alhaiset verrattuna siihen, mitä söit joku aikaisemmin. Niin kyllä varmaan itsekin opit jotakin niistä. No, ei sitä tarvi mitään 4 grammaa. Ei. Et se on kaikki ylimääräinen rassaa kehua aina. Niin, niin. Ja mä oon taas ajatellut se, että mikä se proteiinitehtävä on. Että proteiinitehtävähän ei ole mikään muu kuin huolehtia lihaksesta.
Ja taas sitten se, että liikaa syöty proteiini, niin sitten se vie tilaa hiilihydraatilta, rasittaa elimistöä. Mm. Ja sitten jos siellä taas ei ole hiilihydraatti ja proteiinit on korkealla, niin elimistö käyttää osan proteiinista energiaksi. Kyllä. Ja se ei ole hyvä. Ei. Kyllä. Ja miksi käyttää sitä siihen sitten? Että... Itse huomasin myös sen niin kuin ajoituksen proteiinina, että se ainakin mulla toimi tosi hyvin, milloin käyttää ja mitä käyttää. Niin, kyllä. Brasilian reini ympärillä, mitä mä oon tehnyt, on niin se, että 90 siinä koulutin ajoilta, että ei ole ihan niin sattumanvaraisesti oikeastaan ihan. Kun ei silloin puhuttu mistään intrajuomista tai mistään reeniaikaisesta juomista, niin mä käytin silloin jo niitä, niin kyllä ne vaan siinä ainakin mulla pelaa hyvin. Joo, sitten offipuolta. Miten siinä? Miten reenipuoli offilla tai tietillä? Se nyt ei hirveästi varmaan muutu. No se ei kyllä muutu oikeastaan. Toi treenipuoli on oikeastaan semmoinen, että mikä mun valmennuksessa tuleekin kaikille, että mä oon tosi tarkka siinä ja mä yritän vaikuttaa siihen tosi paljon. Mä oon nähnyt niin paljon noita treenihommia ja se treeni onkin mun mielestä kaikista mielenkiintoisin siihen, niin kuin siinä asiassa, että sitä mä oon kehittänyt kaikista eniten tässä viimeisen niin 10-15 vuoden aikana. Koska niin kuin mä sanoin, että mulla miettii niitä omia epäonnistumisia silloin. Kun mä pääsin niin kuin asian juureen, niin mä tulin siihen tulokseen, että se on se treeni. Eli mä treenasin väärää lajia. Niin. Eli mä treenasin voimannostoa. Niin. Ja tavallaan se on mulla se niin kuin suurin vahvuus, se treenien kattominen ja se, miten se keho toimii fyysisesti. Ja mä en ole, sä itse kirjoit omassa blogissa, että kehorakennuksessa ei ole 30 vuoteen keksitty mitään uutta. Mm. Se on ihan totta. Kyllä, ja niin kuin, mua ärsyttää se, että kun jotkut puhuu jostain niin mun metodeista treenataan, niin kuin mä en ole keksinyt todellakaan mitään. Niin. Kaikki on ollut ajat sitten. Mutta mä oon pyrkinyt hakemaan niille selityksiä, että miksi tehdään näin. Ja mä oon päässyt siinä aika pitkälle. Itse huomasin kannasta, itsehän vähän toi sitä niin kuin voimakehorakennusta. Joo. Että tavallaan syyllinen siihen, mutta sille, että mutta sitten kun Jari kanssa alettiin reenaa, niin kyllä mullakin prässistä lähti, niin mä tein 800, kun mä menin Helsinkiin, puolettiin 500, niin mun reitä alkoi kasvaa. Että se tyyli, millä tehdään se liike. Niin, ja sitten se, että rannalla pohja tuli aika pitkälle Per Tessin kirjoista. No, kyllä, sieltä ne tulee. Niin mutta tuosta pakko sanoa semmoinenkin homma, että musta oli mielenkiintoista, kun me käytiin katsoa niitä Kuuremarjan treenejä silloin kahdesta. Joo. Mä oon aika paljon miettinyt sitäkin, että miksi sinusta tuli semmoinen niin kuin sä olit. Mä muistan, että coach-aikoja silloin, niin sä vapaa-aikana siellä harjoittelit liikkeitä ja kokeilit. Ja niin, sä olet niin kuin lapsi jossakin ihmeen maassa tietyllä tavalla. Niin se pohja oli tietyllä tavalla siellä, rannalla vaan niin kuin jalosta. On, kun me katsottiin Marjan kanssa, muistaakseni katsottiin sitä takaolkapäätä silloin. Niin muistaakseni, että sehän ei edes hermottanut. Ei hermota, ei jännity. Eli vaikka se teki mitään ja se lihas ei jännittynyt, no eihän se voi mitenkään kasvaakaan sieltä. Ja sitten tästä mä katsoin suojaa, mä vähän sullekin näytin, että teis näin, teen näin. Mutta sitten mä tajusin, että sähän oot koko ajan oikeassa asennossa. Eli sä oot sillä, että olkapäät roikkuu, selkä hermottaa koko ajan. Eli sä oot anatomisesti oikeassa asennossa. Eli periaatteessa se liike menee perille silloin. Se meni automaattisesti tavallaan, joo. Että ainoa pitää vaan katsoa sitä, että välttää nivelrasitusta sieltä ja nivelkannatuksia. Arjo, tosi pätevä nuistuminen. Me mennään tästä sitten salille ja sitten kerrotaan siellä vähän enemmän, miten siinä pitää olla ja niin pois. Mutta ei siitä nyt katsotaan salilla ne. Näet vähän poukkoilee, että mennään taas tiettiin. eli mennään tuohon tärkeään, eli viimeistelyihin. Joo. Viimeistelyt, nehän mä oon silleen, että vähän sitä mieltä, että no tietenkin se on kaikille pitäisi olla selvää tänä päivänä, että niinku se kunto ratkaisee. Että ne oot ensinnäkin kunnossa. Joo. Niin kun lähdetään tekemään, niin rasvaprosentti on alhaalla. Joo. Ja rasvoja puolitettu, niin sillä nyt on, no neste on jonkun verran, mutta se nyt hirveästi ei auta enää. Mutta että mitä vähemmän siinä kikkailee, niin siinä vähemmän mennään mettään. Kyllä. Ja mä en Jerrystä puhu sen enempää tässä asiassa, mutta mä sanon vaan semmoisen asian niistä viimeistelystä, että kun nyt on ollut kaikkia on ollut kirjoituksia näistä, miten kehorakennus tekee niitä loppuja, niin Jerryn lopussa ei käytetty diureetteja, ei käytetty insuliineja, sinne vaan mentiin. Joo. Ja kunto oli aivan älyttömän hyvä. Kyllä. Ja
ihan niin kuin sekin on tilkakäsitellut, niin mitä Farahi puhuu, että se on niin kuin lentokonetta laskeudutta. Joo, joo. Ja se olikin semmoinen, silloin kun me Ilkan kanssa tehtiin yhteistyötä, eli 2012. Joo. Ja mä olen sitä ennenkin aina sanoin, niin sanoin Kokkoselle, sanoin Ilkallekin siitä, että sen dietin, sen treenaamisen mä hallitten. Ja sen viimeistelyn mä osaan tehdä niin kuin kaikki muutkin Suomessa. Mutta kun mä haluaisin siihen löytää jotakin uutta, kun mä en oikein, niin kuin, mun mielestä se ei mennyt mun järkeen se asia. Joo. Eli tavallaan tehdään dramaattisia juttuja siellä. Ja niin kuin mä puhuin siitä Aseton kirjasta, niin se malli, miten Suomessa niitä asioita on tehty, niin sehän on suoraan sieltä Aseton kirjasta. No, eli puolitus niin, ja vesi puolittuu niin. Ja kaikki näin. Ja sitten vielä se, että kaaliumut nousee niin, sieltä. Niin. Mutta se ei oikein, niin kuin, mä en ymmärtänyt sitä, että sit, kun mä katson näitä nykyajan jenkkihuippuja ammattilaisia, niin sitten kun niistä on kuvia niin kuin 2 päivää, 3 päivää, 4 päivää ennen, ne on koko ajan kisakunnossa. Mm. Eli ei siellä niin kuin tehdä mitään älyttömiä asioita. No taas toisaalta mä oon pakko sanoa sekin, että se lihasmassa tuo eroja siihen. No totta kai niin. Että mä muistan, mä olin itse samaan aikaan tyhjennyspäivillä, kun sä olit sinne Helsingin kisaan. Mm. Joo, ja niin mä tulin itse coachille treenaamaan ja lihaksia ei ollut missään ja oli niin kuin uimari ja sitten halusin Matti näytti sut, että Marko tyhjentää kanssa. Ja sitten oli pakko aloittaa vaatteita päälle. Että se tekee vähän eroja siinä on asiassa. On totta kai se ottaa siihen. Mutta kaiken kaikkiaan, niin mitään älyttömyyksiä siinä ei tehdä. Joo. Se on justiin mä menin esimerkiksi tyhjennystankkaan. Sehän on tehty alun perin maratonareille. Niin, se on pikkasen eri laji kuin tämä kehorakennus kuitenkin. Kyllä. Ja siinähän on niinku silleen väliä ja silleen kunnolla, että missä kunnossa ne on niin kuin, näin niin kuin päältä päin niin kuin meillä. Niin. Että onko se nesteinen vai ei. Niin. Että se on siirretty jostakin maratonareilta kehorakennukseen. Niin aika lailla eri lajit kuitenkin. Joo, ja se, että siinä onkin just se, että puhutaan taas näistä etelän kehorakenteista. Joo. niin. Sori. Siellä aina puhutaan siitä, että kuinka ryssitti viimeistelyt, että joo, niinpä, kaikki on sen syy. Joo, että meni tyhjennystankkaus, jotenkin, että se, siinä tulee se ihme. Ja sitten kun sä katsot niitä kavereita, niin niillä ensinnäkään ole edes lihaksia, eikä edes tiukkuutta. Niin jos ne miettii siinä, että me tyhjennetään 3 päivää, tankataan 3 päivää, ja sitten siinä ajassa me tehdään semmoinen niin loistava kehorakente. Niin sitähän voisi tehdä ympäri vuoden, tyhjentää, tankata ja kasvaa ja paisua. Eli ei se. Sitten mä oon tyhjennystä muutenkin miettinyt, että jos nää on niinku 5.5 vuotta miinuskaloreilla, niin on siinä aika tyhjä jo. Niin, jos mä siihen vedät vielä suurin piirtein nollakaralla, eli 3-5 päivää. Okei, se toimii. Esimerkiksi tuo noin Big Ramy, kuulemma ainakin tuo Dennis James sanoi, että se tyhjensi, oliko se peräti viikon vai jotakin, että se on niinku melkein 0 hiilareita. Okei, niin on niitä lihaksia, että se aina antaa vähän, niin kuin kaikki muutkin systeemit on erilaiset, ne antaa anteeksi, mutta se ei niinku välttämättä sitten täyty enää, kun menee tiettyyn pisteeseen. Ei, ja sitten taas, että kun mä aina ajattelin sitä, että kehorakennus on kaikista eniten trendistinen laji. Eli silloin, kun Heini oli Mr. Olympia, niin se oli ainoa tapa tehdä Mr. Olympia. Niin. Sitten kun tuli Yatesi, niin se oli ainoa tapa tehdä. Se aina muuttui. Niin. Eli tavallaan aina mennään sen niin tietyn kaavan mukaan. Mutta mä ajattelen aina sillä tavalla, että urheilijoiden kanssa, että jos mä tiedän jonkun, että se tekee jollakin tavalla, niin sitten mä pyrin jakamaan sen asian osiin ja miettiin, että jos se tekisi noin, niin kuinka hyvä se olisi. Mm. Eli toi Raminkaan homma, niin jos miettii, että entäs toisella tavalla, niin. Koska sen kunto kuitenkaan Olympiassa ei ollut. Eikä se ollut siinä New Yorkissakaan semmoinen. Ei, varsinkin alakerta oli aika ei kovin erottuva. Iso tietenkin on kaveri, mutta joo, se kaikki tommoset niinku viimeistelykikkailut, niinku kaaliumia noita, niin ja sitten kun puhutaan jopa milligrammoista, niin kuka oikeasti voi tietää, että näin just tämän milligramman määrän. Siis keho kuitenkin pyrkii pitämään itsensä koko ajan tasapainossa. Kyllä. Ihan sama mitä nää teet. Kyllä. Että niinku ei sitä pysty hirveästi huijaamaan. Ei, ja sitten Juro Svantti aikoinaan aina sanoi siitä, että elimistö toimii parhaiten, kun keho on stabiilissa tilassa ja sitä stabiliteettia järkytetään vähän suuntaan toiseen ja silloin se kunto etenee ja lopussa ihan sama asia. Mutta yksi sellainen mielenkiintoinen asia noihin niin lopun elektrolyyttijuttuihin on semmoinen, että aika monet kisaviimeistelyt on aina tehty sillä, että natriumit alas ja kaaliumit ylös. Ja
Esimerkiksi Scott Apelin tuossa, Scott Apelin kirjoitus löytyy netistä, missä se puhuu kaaliumin niin kuin fysiologista toiminnasta, niin se sanoo siellä, että kaaliumia ei pysty lataamaan solun sisällä. Eli ei pysty tankkaamaan. Eli siellä on vakiomäärä kaaliumia. Niin, se on, nyt keho pitää niin, koko ajan kiinni tästä niin, vakiohommasta. Ja silloin, että jos sinne syötään kaaliumia, niin se solu syrjäyttää sen verenkiertoon. Mm. Jos verenkierrossa on paljon kaaliumia, niin elimistö altistaa elimistö aldosteronille. Mm, kyllä. Eli tekee vetiseksi. Niin. Ja sekin on jännä, että sitä on tehty vuosikaudet. Niin. Et tehdään vaan niin, koska niin on aina ennenkin tehty. Joo. Ray Nortonilla oli myös hyvä, että kun se näytti ihan kaavalla, niin oli muuttunut niin kehon nestetasopainot, niin ne pysyi koko ajan niin kuin, ihan sama mitä se teki, niin ne ei hirveästi muuttunut, vaan väärään suuntaan vaan. Joo, kyllä. Et ei se, niin kuin, ei se, itse mä huomasin tuon tankkauksen niin silloin 93 SM:n jälkeen, että nuorten kisojen jälkeen oikeastaan, kun mä söin niin monta päivää niin ihan mitä sattuu. Joo. Ja nuorten kisoissa ei niinku oli ihan taas paineita, kun oli tehnyt sillä vanhalla systeemillä. Sitten söi monta päivää ennen miesten SM. Joku vielä vanhan 3-8 saunassa sanoi, että ootko tuo Marko jaksanut tietää, että ootko voinut pärjätäkin 9-3 SM:ssä. Mä sitten ajattelin, että on se vielä muutama päivä aikaa. Niin sitten kun ei ollut niin tyhjä kroppa ja tankkasin siihen, niin paljon paremmin tarttui. Niin. Ja mä olin jopa 3-4 kiloa isompi. Joo, ja tiukempi. Se freesautui. Niin. Palautui tavallaan se roppa siihen tilaan. Mutta se, että toikin onkin jännä vaan, että mä oon vähän epäilykin sitä, että niinhän Yatesikin puhuu, täytyy sanoa, että se Yatesin kivinen luukki, mikä oli sen olympia-aikaan, niin nythän on menty aika kauas siitä. On, ja mun mielestä tämä ei ole hyvä linja, että kyllä mun mielestä se kivisyys pitäisi saada sinne takaisin. Mutta kyllähän Yatesikin aina puhuu siitä, että kisakunto on niinku 2 viikkoa ennen ja sen jälkeen kehoa freesataan se 2 viikkoa. Että kyllä ne dietit pitää laskea sillä tavalla. On, mäkin lasken aina dietin silleen, että niin kun se kisakunto aina pitää laskea 2-3 viikkoa, että se on siis kisapäivä tavallaan. Et silloin ajoissa kunnossa, koska jos sitä loppuun asti rääkkää, niin sit se ei toimi. Jos semmoisen rääkätty roppa lähtee tankkaan, niin esimerkiksi niin kävi vaimolle Hannalle viimeksi. Joo. Että kun niin liian väsyneeseen roppaan tankkaan, niin se neste on ihan väärässä paikassa. Joo, ja sitten se vaan sekoittaa sitä niin, kehoa. Ei se toimi ollenkaan. Mm, kyllä. Hyvä. Miten tässä nyt tulikin paljon, mutta vielä tarkentaan suolasta ja nesteistä. Osaatko sanoa päiviä, niin tuleeko sille mitään muutoksia, mitä nää teet? Vedet muuttuu rankasti ja vesillä pystyy pelailemaan, mutta mä en usko semmoiseen, niin kuin, no tietenkin jos tehdään asioita niin kuin etähommina, niin pitää tehdä, mutta kyllä sitä kuntoa pitää katsoa sinne joka päivä ja katsoa mihin suuntaan se menee ja sitten voi katsoa niitä vesihommia siellä, mutta ei mitään semmoisia, niin kuin, ei, mä en todellakaan enää palaa ikinä niihin vanhoihin papereihin. Ja esimerkiksi Kuuren Marian kanssa sitten viime syksynä, niin se oli oikeastaan ensimmäinen, kelle tehtiin niitä uudenlaisia, mä sanoin, että nyt niin kuin jenkkiviimeistelyksi. Joo. Ja ne toimii ihan älyttömän hyvin. Ja kun mä katsoin niitä papereita niin kuin itse käsissä, niin mä mietin niitä kaikkia vanhoja papereita, ja mä ajattelin, että niihin ei enää ikinä paluuta. Niin, ei. Että se vastaus oli löytynyt. Hyvä. Se on vielä reenistä semmoinen, suosikko nämä minkä tyylistä reeniä nykyään? No, kyllä mä... Puhutaan volyymista ja puhutaan tavallaan heavy-tyylistä ja puhutaan vaikka minkä näköisistä. No, niin kuin mä sanoin, että puhuttiin siitä mun koulukunnasta, niin semmoistahan ei ole olemassa. Mä en ole keksinyt mitään, sen mä haluan todellakin painottaa. Ja sitten kun puhutaan näistä koulukunnista, niin, mun mielestä siellä ei ole mitään koulukuntia. Siellä on tietty oikea ja siellä on tietty väärä. Ja tietyille ihmisille sopii erilaisia, mutta ne perusteet on kaikilla samat. Ja kun mennään tuonne salille, niin mä näytän siellä niitä perusasioita, että mitkä on kaikilla fysiologisia faktoja. Eli ihminen on rakennettu tietyllä tavalla. Ne samat periaatteet löytyy Astanga-joogasta, Alexander-tekniikasta. Ihminen on rakennettu tietyllä tavalla. Mutta jos puhutaan noista asioista, niin kyllä mä edelleenkin uskon siitä, että se paras tapa kasvattaa lihasta on se heavy duty, eli iso painot, räjähtävä tekniikka. Mutta se pitää osata tehdä oikein lihaksella. Se menee lihakselle, niin. Se ei jäänyt rasitu eikä niinku nivelet eikä nuo, että se on pois sieltä. Niin ja sitten, että heavy duty tekee rintalihas, eikä tehdä vinopenkkiä heavy dutylle, niin. Eli kaksi eri asiaa. Joo. Miten jos on joku heikko lihasryhmä, niin suosikko näet, että sitä tehdään useammin viikossa? Kyllä. Okei. Okay. Jos puhutaan esimerkiksi kädet on huonot, niin onko 2-3?
Kuinka kertaa? Niin, tässä tulee just kaksi eri asiaa, eli puhutaan siitä, että minkä takia joku lihasryhmä on heikko. Niin, että miksi se on, joo. Eli jos säkin ajattelet vaikka omia, niin sulla nyt ei, sun ainoa puute ole oikeastaan pohkeet, mistä sä oot puhunut. No ja sitten niin, tietenkin hartialeveys on semmoinen tuo. No joo, mutta sillähän nyt ei voi tehdä mitään. Ei voi tehdä. Mutta taas, jos sä ajattelet pohkeita ja vaikka hauiksia, niin mikä ero sulla niissä oli, niin sähän saat hauikset pumppiin, kun sä vaikka ravistelet niitä. Se on just näin. Mutta mitäs pohkeet? Mm. Sä et saa sinne tunnetta. Mm. Eli tavallaan se hermotus puuttuu sieltä. Eli sinne on rakennettava se hermotus. Ja silloin sitä on treenattava enemmän, useammin. Ja vähän ottaa niin, sitten painoa alas, niin, saa enemmän. Niin. Ja sitten rakentaa se hermotus. Ja sitä kautta, kun hermotus tulee, niin mennään isompiin painoihin. Joo. Ja opetella tekemään sitä. Mitäs sitten, jos lisätään esimerkiksi joku tietyn lihasryhmän treenin määrä, että kun sitten vahvemmilta tavallaan pois, että saadaan pysymään sen kokonaisrasitus suurin piirtein niin hyvänä? No joo, tietyllä tavalla, mutta taas se, että sitähän voi sitä tavallaan sitä hermotustreeniä tehdä sinne, niin kuin, sinne treeniohjelman päällekin. Et se ei tavallaan niin rassaa, että se otetaan aika kevyesti kuitenkin. Mm, se vähän riippuu, että kuinka huono se lihasryhmä on ja missä, minkälaisissa painoissa mennään. Niin, niin. Hyvä. Tuota. Sitten jaksotuksista. Mä en ole ikinä oikeastaan. Mä muistelin sitten, että Jussi olisi niin kuin aikanaan tehnyt vähän, että se olisi ollut voimajaksoja ja muitakin tuossa reenissä. Oliko oikein? Kyllä, nyökyttelee päätä. Mä en ole ikinä itse oikeastaan niin jakanut tämmöisessä kuin voimareeni tai mitä. Mä oon niin jakanut viikoittain sitä systeemiä tai sitten reenin sisällä. Niin kuin, se on kuitenkin vaihtelu mun mielestä tosi tärkeä. Kyllä. Että tulee erilaista. Se on semmoinen huomannut, että tulee, niin kuin, mä oon tehnyt kahta erilaista viikkoa suurin piirtein itse. Että on vähän tavallaan kevyempi ja sitten raskaampi viikko. Se auttaa jo niveliä ja kaikkia palautuja muutenkin. Joo. Mutta miten sulla? Onko sulla niinku jaksoteltu noita mitenkin? Oikeastaan mä menin sen takia pois siitä, että kun mä näin jotenkin, kilpailijoiden tekemiä niitä jaksotuksia, mistä oli voimaviikkoja, volyymiviikkoja, intensiteetti, siis kaikkia tämmöistä höpölöpöä. Ja sitten mä näin, että miten ne liikkeet tehtiin. Niin ne tehtiin niin kuin päin mäntyä. Niin, mitä merkitystä niillä viikoilla oli? Niin, mulla meni niin kuin tavallaan mielenkiinto täysin siihen. Mutta mun mielestä jaot on tärkeät, eli jako on tärkeät, miten, koska sillähän tavalla katsotaan se kehon kuormittavuus ja katsotaan, missä järjestyksessä lihakset treenataan ja kuinka monta kertaa, se on tärkeää. Ja taas sitten se, että ne jaksothan voi ottaa sen treenin sisällä, niin kuin säkin sanoit. Eli siellä on pitkiä sarjoja, siellä on voimasarjoja ja kaikkea muuta. Mä oon kuitenkin sitä mieltä, että lihas rasitetaan hyvin ja annetaan sen levätä. Se on niin kuin ihan simppeli, niin kuin näin simppeli, että ei sun tarvitse välillä tehdä nelosia tai välillä tehdä kakkosia tai välillä tehdä 20. Ei se niin kuin, ei. Kunhan se tehdään sillä lihaksella se homma. Joo, eli nyt niin kuin lihakselta odotetaan vähän liikaa. Eli esimerkiksi sekin, että ei osata tehdä liikkeitä, mutta lyhyä sinne monen erilaisia liikkeitä. Ja loppujen lopuksi lihassa ei osaa tehdä mitään muuta kuin supistua. Mm. Eli se jännittyy vastusta vastaan. Mm. Ja sen jälkeen, kun se on rasitettu loppuun asti, niin sen pitää jollakin tavalla sopeutua siihen rasitukseen. Mm. Se saa ravintoa, niin se sopeutuu kasvamalla. Eli niin yksinkertaista se on. Ja sitten kun päästään siihen harjoitukseen, niin sen harjoituksen pitää kohdistua lihakseen. Ei niveleen, eikä mihinkään muuhun lihakseen. Eli niin yksinkertaista se on niin kuin yksinkertaisuudessa. Sitten tuon kevyen viikon. Onko sulla kevyjä viikkoja ja miten ne suunnittelet yleensä? Piekkänä valmennettaville. Kun mä oon itse tullut sille, että kun mä otan mieluummin niille 4 ihan täyttä lepopäivää, koska jos mä paan jollekin kevyen viikon ja se menee salille, niin se ei välttämättä, jos nyt on vieressä, niin maltaasti tehdä kuitenkaan niin tarpeeksi kevyesti. Eli mä otan 4 täyttä lepopäivää ja siinä yleensä se hormonit niin tasapaino palautuu suurin piirtein hyväksi. Joo, se on yksi tapa. Ja mä oon itse taas miettinyt sitä, että kyllä mun mielestä niin kuin niitä keveitä viikkoja pitäisi laittaa sinne. No, no. Ja tavallaan huolehtia, että urheilija tekee niitä. Mutta tavallaan se on niin vaikea sanoa, että ennemmin tehdä sillä tavalla, että laittaa määrää niitä lepopäiviä sinne, määrää niitä keveitä viikkoja, kuin tavallaan se, että niitä otetaan sitten, kun on pakko ottaa. No, ei, se on vähän myöhäistä. Mm. Se ajetaan itse siihen kuntoon, että ei välttämättä auta enää se lepoviikko. Ei. Ja sitten se, että sieltä kuopasta on vaikeaa nousta. Niin. Ja mitä syvemmässä mennään siihen ylikuntoon, niin se voi vielä pitkäänkin sitten. Kyllä. Joo, tähän mä vielä sulta tenttaisin. Jos suosikkana sitten tuommoista viikkojakoa, jos ajatellaan, niin kerran viikko on semmoinen hyvä lihas vai useampi? No joo, mutta se, että siinäpä se onkin, että kun nämä urheilijat on niin erilaisia, että jos on semmoinen urheilija vaikka niin sinä, millä lihakset hermottaa, ja pystyy käyttämään isoja painoja ja osaisi liikeradat,
niin se pystyy treenaamaan sillä puhtaalla heavy dutyllä, eli nelijakoisella esimerkiksi. Niin ihan perus. Mutta taas sitten, että kun puhutaan noista niin kuin ihan niin kuin normaali janttereista, niin ne lihakset hermottaa niin huonosti, ja silloin on pakko ottaa vastuksia alas, niin kyllä niitä lihaksia pystyy treenaamaan useammin siellä. Eli ne ei saa rasitettua sitä roppaa niin paljon, että se palautuminen on kuitenkin hyvä. Ei. Ja taas sitten se, että treenit on piettävä jollakin tavalla lyhyinä, että niin. Saadaan kaikista paras hormonipaste sieltä. Eli sulla on sulla se tunti, se treeni? Se tunti alkaa olemaan semmoinen melkein maksimi siihen, tunti puolitoista. Mäkin olen pieni puolitoista aika maksimi, että sitten tunti 15 aika semmoinen sopiva, että se kyllä. Siihen saa veittyä ihan hyväänkin. Miten tuota sarja määrä? Nekin tietysti on henkilökohtaisia kaikki näin, tämä kysy, mutta No ne on, mutta taas sitten, että kyllä mä olen niin painottanut sitä asiaa, että sarjamäärät pitäisi jollakin tavalla lyö lukkoon. Koska tavallaan, että jos sanotaan, että vaikka isolle lihasryhmälle, että jos sanotaan vaikka joku suuri luku, vaikka 12 sarjaa, niin jos sillä 12 sarjalla ei saa sitä lihasta loppuun, niin sitten ensi kerralla pitää keskittyä paremmin ja tehdä jokainen toista paremmin. Niin silloin se treeni on progressiivista. Mutta se, että jos sitä lihasta taotaan ja hyvänä päivänä lyön 25 sarjaa sinne, no mitä seuraavalla viikolla tehdään sitten? 30 sarjaa vai 15? Eli treeni menee heitteleväksi sitten. Kyllä mäkin nyt sitä mietin, että kyllä se niin sinne jopa 8-12 sinne väliin sarjat, jos ei sillä saa reenattua lihasta, niin sitten on jossain niin tekniikassa tai jossain viikolla. No Jay Carter sanoi, että isot lihasryhmät 12-15 sarjaa. Joo, se on ihan maksimi. Ja pienet 8-12. Kyllä, joo, se on kyllä ihan totta. Mä itse tykkään silleen tehdä, että mä en hakkaa yhtä liikettä. Monet tekee kun 4-5 sarjaa. Mä teen aina maksimissaan, niin kun mä treenaan kovaa, niin se on 2 sarjaa per liike. Mä tykkään tehdä useampaa liikettä useammasta kulmasta. Mä jopa kyllästyttää se, että mä niin veivaan yhtä liikettä. Mä haluan, että se on äkkiä tehty ja seuraava uusi kulma lihakselle, että rasittaa takasuunnasta. No, tuossa on Gibson ihan mielenkiintoinen homma, että niin kuin mä sanoin, että aina oppii jotakin uutta. Ja silloin kun me katsottiin marjatreenejä, niin mulle jäi just päällimmäisenä siitä mieleen se, että kun mäkin sanoin, että esimerkiksi käsillekin, että 8 sarjaa hauikselle riittää. Ja sitten sä sanoit, että sen voi tehdä sillä lailla, että 4 liikettä ja 2 sarjaa jokaista. Niin mä olen vaan itse miettinyt sitä ja on sitä sen jälkeen soveltanutkin. Koska sehän on paljon tehokkaampi. Kulma vaihtuu koko ajan ja sä oot jatkuvasti freesi. Ja silloin sä et niin paljon ajattele sitä painoa, kun jos sä teet yhtä liikettä 4 sarjaa. Sä jäät fiksaudut siihen painoon hetken tekemiseen. Joo, se alkaa niinkään henkisesti raskaaksi. Kyllä. Se on paljon henkisesti paljon niin mielenkiintoisempaa vaihtaa uusi liike ja taas ei tarvitse miettiä sitä eri kulmasi. Kyllä. Joo, paljonko meillä on mennyt aika? Hyvin on mennyt. Tässä on tullut paljon paljon asiaa. Äkkiä tsekkailin täällä kysymyksiä. Kerro Ari jotakin sillä aikaa. No me. Kerro vanhasta koulusta jotakin hyvää. Vanha koulussa. Sehän oli semmoinen lasten leikkikenttä, unelmien kehää. No, muistan, kun mä ekan kerran menin, oli niin paljon laitteita, kun mä olin täällä meillä päin koskaan ollut niin semmoista, että olisi ollut kaikkia mahdollista ja monta laitetta, niin mä jäin asumaan ja nukkuin siellä sitten. Siihen se meni. Mutta mä muistan, kun sä hiippailit siellä vapaa-ajalla. Joo, mä testailin kaikkia. Ja mulla on tuosta hermotuksesta vielä tullut, että mä itse sitä tiennyt, ennen kuin siihen sitten perehtiin. Mä poseerasin aina ympäri vuoden ja jännittelin lihaksia. Niin se on yksi tapa, millä pystyy kehittämään sitä. On. Että nämä niinku opit niinku jännittää niitä lihaksia. Että se on niinku hirveän tehokas tapa. Joo, kyllä. Sitä kautta se tulee yksi semmoinen ihan hyvä esimerkki. Tuossa oli, kun katsottiin vuorisen teemotreenejä nyt syksyllä tuossa. Ja Teemuhan on aika friikin näköinen kaveri, niin kyllä tiedät. Joo, mä nythän uusia kuvia, että se oli tosi rajoja. Mä en ole luonnossa oikein nähnyt Teemua. No se on friikki kaveri, ja kun sitä sen selkää on vähän parjattu ja me ja sitten käytiin vaan poseraa, niin Teemulle vaan terveisiä. Huomattiin sen samalla, että se ei ole osannut jännittää sitä selkää. Ja kuitenkin oli kaurinuksessa, mitä oli tullut jo. Niinpä, reinalta kuitenkin pitkään. Niin. Että kyllä sillä aika moni asia muuttui sitten. No, mä kävin kans kattoon tuon klassikin nuorten sarjaan Miikkaan, niin se on jännä homma, että itsellä on niin selvä tehdä, miten tehdään jännitettä joku, niin se ei niin millään auennut jotkut jutut, että niin kuin, se ei vaan hermota eikä toimi se lihas, että sen niin pystyisi tekemään. Ei. Joo, ja kyllä se on niin ihan sama homma, että näiden body fitness tyttöjen kanssa, niin samoin kuin siitäkin juteltiin silloin, että ne on pakko laittaa poseraan. Kun aletaan yhtäkkiä katsoa, että miten selkä leviää ja mitä anatomia sanotaan edestä, niin ja harjoitusposerauksia, sen on pakko harjoitella.
tässä, että mitkä ovat Arin mielestä yleisimpiä virheitä, mitä treenarit liikkeissään tekevät, ja tarkoitan muutakin lihasimpia kuin selkää, meneekö prässi reisille ja viparit teltseille? Tätä me voi varmaan salilla katsoa paljon. Joo, katsotaan, koska kyllä se on se kaiken ajalla. Niin, se on. Ja se on se suurin, niin kuin mä sanoin, että mua alkoi niin kuin kiinnostaa tässä asiassa se, että kun mä mietin sitä omaa työtäni ja mietin, mihin mä pääsin, niin se mulla miettii niin kuin Suomen yleistä tasoa, koska jos aletaan puhumaan sitä niin kuin huipputason kehonrakentajia, niin Suomessa ei ollut kuin sinä, Pulkkisen JP, Reino Jari oli siinä lähellä, no Bratty tietenkin, niin kuin lihasmassalta, mutta ei ketään muita. Niin mistä se kertoo? Sehän kertoo, että jotakin tehdään väärin. Kyllä. Se on teidän pitäisi kokea, kannattaa ajakaa vaikka Haaparantaan testaamaan näitä juttuja, mutta ne pitää niinku oikeasti itse kokea, vaikka mitä se tulee salilla näyttää, mutta itse niinku, se pitää hoksata se juttu, mikä se on se juju siinä. Toivottavasti nyt hoksata jotakin, tai varmaan saattakin tuosta, kun käydään salilla, mutta sitten kun itse niinku hoksaat sen, niin se on niin erilainen. Se tunne lihaksissa silloin, kun se liike menee sinne. Eikä satu niveliä, sattuu joka paikka. Ja sitten Ari on hyvä siinäkin, että jos on niinku vammoja. Esimerkiksi Kokkosen Arilla oli muistaakseni joku semmonen, että olikohan Kokkosen Arilla joku rinta, eikö olkapää vaiva tai joku, ja sanoi, että ei voi punnertaa eikä mitään, mutta sitten katsoi että tekniikat kohtaan, niin se toimikin ihan hyvin. Joo, ja sitten niin kuin mä sanoin, että mä en oikein mainosta itseäni missään, eikä en ole sillä esillä. Ja mulle tulee aina semmoisia aika mielenkiintoisia semmoisia niin kuin comeback-tapauksia, että esimerkiksi no, Tunturin Katariina. Katariina ei ole päässyt lavalle moneen vuoteen. Ja ensimmäistä kertaa, kun me tavattiin, niin totta kai mulle pisti silmään ne jalat, että ne pitää vielä ylöspäin. Ja Katariina sanoi mulle, että jo, että se ei pysty treenaamaan jalkoja kunnolla, kun on selässä vika ja polvissa on kulmat ja kaikki muuta. Ja mä sanoin Katariina, että on tarkoitus olikin treenata jalkoja, eikä polvia, eikä selkää. Ja muutaman kuukauden kuluttua, niin Katariina kyykkäsi 3 kertaa viikossa. Eli kyllä ne on niinku... Ne pystyy tekemään. Saiko huimaa, toinen väittää, että ei voi kyykätäkin 3 kertaa vielä. Joo, niin sillä lailla tehtiin parhaillaan. No, se kertoo. Mutta tässäpä tämä olikin. Kiitos tosi paljon, Ari. Oli tosi hieno. Nyt mennään tästä salille jatkaa hommia. Siellä tulee taas mielenkiintoista juttua. Moi! Yeah.